Petra Olli, onneksi olkoon, sä oot Big Brother VIP-kauden voittaja. Oi kiitos, kiitos paljon. Tämä oli pienoinen yllätys. No, siltä näyttää. Sä näytät niin kuin hämmentyneeltä. Onko näin? No, mä olin ensinnäkin hämmentynyt tuossa, niin että sanotte, että sä voitat kauden ja sitten, että jäänkö mä tänne taloon nyt. Mä sanoin Markollekin, Markku, älä jätä mua tänne. Että, eihän sitä, niin kuin, kun taloon lähti, niin mitenkään uskonut, että täällä niin voittajana tultaas takaisin. Mutta tässä sitä nyt sitten vissi seisotaan. Kyllä, näin on. No, mikä on nyt ihan ensimmäinen asia, minkä teet, kun astut kotiovesta sisään? Sä sanoit, että nakkena aiot nukkua yösi, mutta mikä on ensimmäinen? Revitkö vaatteet heti ovella päältä? No joo, täältä aika pitkä matka Pohjanmaalle vielä täältä Etelä-Suomesta. Katsotaan, että miten sinne kotiin ehtii ja pääsee. Mutta justiin sellainen vapaus, kukaan ei käskytä sua, saa juo kahvia niin paljon kuin haluaa. Saa mennä saunaan silloin kun haluaa ja saa mennä nukkumaan ja vetää päiväunia niin paljon kuin haluaa. Niin kyllä ne on sellaisia ihan perusasioita, mutta jotka oli tuolla talossa kuitenkin riistettynä. No, kuka on semmoinen tyyppi, jonka haluat nähdä ensimmäisenä tai ketä oot ikävöinyt eniten täällä ulkomaailmassa? No tietysti oma puoliso on niin kuin Inrekkiä, että on se. Me ei ole pitkään aikaa oltu niin kuin kaikki ne karanteeneen ja näin, niin tämä on tällainen melkein kuukauden reissu, että sellainen henkisesti raskasta, että ja justi, että kun puhelimen saa käteen, että miten on elämä sujunut, miten on mennyt ja missä päin herra ylipäätään menee, missä päin maailmaa, niin nämä on sellaisia kysymyksiä, mihin mä en ole vielä löytänyt vastausta.